20.8.2020. Ja on Nuuksiossa taas sienessä, eli varautumassa pula-aikaan. Sienestys alkoi just ja mä oon ollut täällä ehkä 5 minuuttia. Mutta mä en tullut tänne ainoastaan sienestämään, vaan mä tulin myös tekemään tämän videon. Ja kiitos Jeesus, että autat tässä. Tää on pitkä video ja oot puhunut tähän hirveän paljon sisältöä. Ja minä en todennäköisesti muista tätä. Kaikkea mitä sinä olet puhunut. Ja autat tässä Jeesus. Aamen. Mä valitsin tämän suon tähän. Videon taustaksi, koska suo on hyvä vertauskuva siitä, että kun Raamatun ilmoituksesta poiketaan, niin sitä helposti ruvetaan myös vastustamaan, koska me ollaan niin ylpeitä, ettei me myönnetä, että me ollaan oltu Raamatun mukaan väärässä. Ja kun tuonne suon silmään kerran nuppoaa, niin sieltä ei omin voimin pois pääse, vaan siihen tarvitaan apua. Ja Jeesus yksin meitä auttaa. Kun me Raamatusta kerran ollaan poikettu, eikä pystytä sitä enää myöntämään. Sieltä ei silloin omin voimin, eli lihassa ja omassa tahdossa, pois päästä. Tämä opetus kertoo ulkokultauksesta, Iisabelin hengestä, saatanasta, pyhästä hengestä, kaikkea mitä siihen väliin mahtuu. Eli koko Raamatun ilmoitus. Iisabel on henkivalta, jota uskovien piireissä ajatellaan, että se käyttäisi vain naisia. No, raamatullinen totuus kuitenkin on se, että saatana ei katso sukupuoleen, niin kuin ei Jeesuskaan. Saatana ei suostu tulemaan sidotuksi johonkin sukupuoleen. Ja hän ei edes tottele omia sääntöjään, vaan esiintyy valon enkelinä, Jeesuksena ja pyhänä henkenä. Ja käyttää jopa Raamatun totuutta, siis oikeaa ilmoitusta, eksyttääkseen Herran omia. Puhuu siis täysin Raamatun mukaisesti ensin viedäkseen uskovan ajatuksia pois siitä punaisesta langasta, jota pitäisi nyt kuitenkin seurata. Ja tämä on myös näissä opetuksissa sellainen, vapaan puheen opetuksessa sellainen hankaluus, että kun tässä pitäisi seurata sitä puhetta, jota Jeesus on mulle tähän opetukseen sanonut, niin saatana pyrkii antamaan mulle ajatuksia, hyviä raamatunmukaisia ajatuksia, joita mä lähtisin seuraamaan, jotta tämä opetus ei pysyisi sillä punaisella langalla, jota tämän opetuksen pitäisi seurata. Kiitos Jeesus, että autat. Eli kun saatana pääsee viemään uskovaa, esimerkiksi tässä opetuksessa nyt, vähän sen sivuun siitä, mitä Jeesus on tähän opetukseen tahtonut, niin mä lähdenkin seuraamaan sitä saatanan antamaa ajatusta. Ja tämä alkaa rönsyilemään, tästä opetuksesta tulee sekava. Mutta nyt ei ole siitä kyse. Vaan kyse on siitä, että saatana esiintyy Jeesuksena, puhuu Raamatun mukaisesti, Raamatun totuutta, mutta lisää siihen jossain vaiheessa piirun verran omaansa. Ihan vähän. Ja kun tämä sanotaan totuutena suusta, eikä suostuta myöntämään, että ollaankin väärässä, niin ollaan poistuttu Raamatun ilmoituksesta. Ja siitä pitäisi tehdä parannus, tai se oppi on väärä.
Ja Isabel ei käytä siis pelkästään naisia, ja kaikkein vähiten vain punahiuksisia naisia. Tällainen on siis eksytystä, ja saatana ei suostu tulemaan sidotuksi vain sukupuoleen. Ei edes Isabel. Tässä opetuksessa tulee olemaan jonkinnäköisiä taukoja, kun mä kuuntelen, mitä mulle puhutaan, koska tässä on niin paljon sitä sanomaa. Ja mä pyrin saamaan ne kaikki, joka toki on minulle mahdotonta, koska tähän on puhuttu niin paljon. Ja mä pyydän teiltä nyt kärsivällisyyttä, että jos tässä on hiljainen kohta, niin tää jatkuu kyllä pian. Mua tuomitaan uskovien ryhmissä ja uskovien parissa siitä, ja myös Suomi 24. Käykääpä kattoo, mitä minusta puhutaan siellä, mutta älkää uskoko niitä, mitä te siellä luette musta. Jos te ette edes mua tunne tai tiedä meidän perheen tilaa. Älkää uskoko niitä ihmisiä, jotka valehtelee siellä. Vaan muodostakaa mielipiteenne minusta ihmisenä ja Herran palvelijana mun opetuksista. Ja ne te löydätte Facebookista ja YouTubesta. Mut tuomitaan siitä muun muassa Suomi 24. ja uskovien ryhmissä, että kun mä pyydän uskovien ryhmissä uskovilta apua, että missä kohtaa Raamatussa kerrotaan se ja se. Silloinhan mä en pyydä apua sen sanoman tulkitsemiseen, vaan sen sanoman löytämiseen, jotta mä saisin sen Raamatun kohdan tuekseni mun opetukseen. Ja silloin mä tunnen itse sanoman, mutta en muista, mistä kohtaa Raamatusta se löytyy. Silloin kun mä saan sen uskovilta apua siihen, että se löytyy Korinttolaiskirjassa ja se, niin mun ei tarvitse kahlata koko Raamattua läpi saadakseni yhden kohdan opetukseen, jotta siitä tulisi Raamatun tukema opetus. Jos mä en esimerkiksi tiedä, missä kohtaa Raamattua Elia ja Isabel käy taistelua, mutta tiedän sen sanoman siitä, niin eihän nyt Jeesus odota mua, että mä käyn koko Raamatun läpi. Kahlaat ensimmäiseltä sivulta, kunnes löydät sen. Älä kysy siihen, että tietääkö joku sen paikan. Tai jos mä en tiedä, missä puhutaan luomiskertomuksesta, niin kyllä kai mä saan sen uskovilta kysyä, ettei mun tarvitse etsiä koko Raamattua läpi löytääkseni sen. Nää nyt on vain esimerkkejä, kyllä mä nyt nää löydän. Google on suurena apuna. Googlesta on Raamattuhaku, ja mä löydän sieltä kyllä Raamatun kohtia pistäessäni sinne ne sanat, joita mä muistan. Mutta Google ei tunnista itse sanomaa. Eli jos mä en muista sanoja, eikä ainoastaan sanoja, vaan oikeita sanamuotoja, niin Google ei löydä sitä sanomaa ja sitä kohtaa, jonka mä sieltä etsin. Ja tästä mut siellä Suomi 24. muun muassa tuomitaan ja sanotaan, että mä pyydän opetuksiini apua uskovilta veljiltä ja sisarilta, jotta mä saisin tehtyä sen opetuksen. Mä siis tunnen itse sanoman, mutta en löydä sieltä Raamatussa niitä. Eli pyydän silloin apua, että voiko joku kertoa, missä kohtaa sanotaan, kun mä en löydä sitä Raamatusta, että mä saisin opetuksen valmiiksi, missä kohtaa sanotaan, että Jumala loi maailman. Silloin mä en pyydä apua siihen, että voisiko joku kertoa, mitä se tarkoittaa. Ja koska tämä opetus kertoo Isabelista ja pyhästä hengestä ja Jeesuksesta ja saatanasta, synnistä, siitä luopumisesta ja synnissä vaeltamisesta ja pyhityksestä, niin mä aloitan tämän opetuksen sillä, että kun seurakunnissa, jossa puhutaan vain rakkautta ja armoa, ei lainkaan varoiteta synnin vaaroista ja saatanan töistä ja siitä, että Jumala vihaa syntiä, mutta rakastaa syntistä.
Kun Jumala vihaa syntiä, niin se vihaa niitä tekoja, joita uskova tekee, jos ei uskova tee niistä parannusta. Ja silloin uskovalle on luvassa tuomio. Ja kun näistä ihminen, joka saarnaa parannuksesta, niin se ei suinkaan tuomitse näitä ihmisiä, vaan varoittaa Jumalan tuomiosta. Ja silloin me toimimme Jumalan rakkauden välikappaleena, varoittaessamme synnissä eläjiä, että noista synneistä pitäisi tehdä parannus. Nyt mä muistan sen, toivon mukaan mä muistan oikein, mihin mä aion nyt verrata tätä näin. Raamatussa muistaakseni ensimmäinen korinttolaiskirje on kohta, jossa sanotaan, mä en ole siis varma, onko tämä ensimmäinen korinttolaiskirja, ja nyt mä en voi kysyä Facebookissa apua, että missä kohtaa tämä on, mutta mä muistan sen sanoman. Niin sanotaan, että minä en kirjoittanut teille, että jos maailman ihminen tekee sitä ja tätä syntiä, niin te ette enää olisi sen kanssa missään tekemisissä. Vaan minä kirjoitin teille siksi, että jos veli tai sisar, eli uskova, tekee syntiä, niin ette olisi hänen kanssaan missään tekemisissä. Sillä ettehän tekään tuomitse niitä, jotka ovat ulkopuolella, eli maailman ihmisiä. Heidät tuomitsee Jumala. Ettekö tekin tuomitse heidät, jotka ovat sisäpuolella, eli seurakunnassa? Ulkopuolella olevat tuomitsee Jumala. Poistakaa keskuudestanne se, joka on paha. Isabel pyrkii pitämään seurakunnissa, tai saatana pyrkii pitämään seurakunnissa Isabelin hengen. Isabel on henki, joka on rakastunut valtaan. Ja silloin Isabel pyrkii pitämään johdon. Opetukset ja teot näennäisesti raamatun mukaisina, mutta jossain vaiheessa, kun Jeesus tuo seurakuntaan nöyrän ihmisen, joka turvaa vain hänen ja hänen totuutensa raamattuun, niin tämä Isabelin hengessä vaeltava johto paljastuu. Isabel, saatana pyrkii siis pitämään seurakunnissa johtoasemassa niitä ihmisiä, jotka eivät turvaa koko sydämestään raamattua. Ja kun Jeesus käyttää heitä, jotka ei mitään ole, niin Jeesus käyttää silloin riviseurakuntalaisia, jotka on nöyriä hänen ilmoituksensa edessä. Ja kun kaikki alkaa sellaisesta asetelmasta, mulla on täällä muistilappu, johon mä oon kirjoittanut tänne. Ylpeys vastaan nöyryys. Valhe vastaan rehellisyys. Valhe vastaan totuus. Ja sit se etenee siitä. Valhe vastaan raamatun ilmoitus. Ja lopulta se etenee tilanteeseen, jossa on synti vastaan pyhitys. Ja tässä me siis olemme. Me ihmiset tässä sodassa. Ja saatana käyttää ihmistä siinä, missä Jeesuskin. Ja siksi tämä koko tilanne on saatana vastaan Jeesus. Ja kun Jeesus tuo seurakuntaan nöyrän palvelijansa, joka on pelkkä riviseurakuntalainen, eikä edes kenenkään huomaama siellä. Ja tämä ihminen tekee uskon tekoja. Niin tällaisessa seurakunnassa, jossa puhutaan vaan rakkautta ja armoa, niin ei oteta vastaan niitä uskon tekoja, joita tämä nöyrä palvelija seurakunnassa tekee ja saarnaa. Ylpeä johto ei aio myöntää, että tota ihmistä voisi Jeesus käyttää. Jos Noan aikoina, kun Noa teki tuomioon perustuvia tekoja, rakensi arkin ja varautui, niin häntä ei kuunnellut. Jos tässä ajassa seurakunnassa joku pieni, nöyrä, mitätön, näkymätön seurakuntalainen alkaa tekemään samoja tekoja kuin Noa, niin tällainen pelottaa seurakuntalaisia. Kukaan ei halua kuulla,
että me elettäisi aikaa, jossa tuomiot tulee. Niin se vaan tuli sinne Noankin aikoihin, vaikka kukaan ei kuunnellut. Ja koska Raamatussa ilmoitetaan, että lopussa on niin kuin alussa, niin tällainen tilanne on edessä. Ja ylpeä johto ei tule myöntämään olevansa väärässä. Ja kun tämä tilanne alkaa, ylpeys vastaan nöyryys, se alkaa esimerkiksi seurakunnan vapaaehtoistöistä. Ja kun vapaaehtoistöissä on tällainen nöyrä, mitätön, näkymätön seurakuntalainen, ja vapaaehtoistöiden pomot opettavat pelkkää armoa ja rakkautta, ja tämä nöyrä muistuttaa heitä, että hei, eihän se nyt pelkästään noin voi mennä, vaan Jumala vihaa syntiä. Ja silloinhan se vihaa meidän tekoja, jos me ei tehdä niistä parannusta. Niin tulee vastakkainasettelu, johto vastaan tämä näkymätön seurakuntalainen. Ja tulee riitoja. Kun johto on ylpeä, se ei myönnä, että tämä nöyrä palvelija on oikeassa. Vaan sanoo, että ei kun Jeesus rakastaa meitä kaikkia ja kuoli jo ristillä meidän syntien puolesta. Eli puhuu sen puolesta tämä johto, että syntiä saisikin tehdä. Että synnistä ei ole tuomiota heille, jotka sanovat seuraavansa Jeesusta. Ja kun tämä nöyrä palvelija sanoi, että tuossa mennään kyllä pahasti metsään. Ja ettehän te nyt saa esimerkiksi alkaa alistamaan täällä ihmisiä. Niin ylpeä johto ei suostu ymmärtämään tätä. Rakkauden kaksoiskäsky on sitä, että ensimmäisenä Jeesus, eli hänen ilmoituksensa, ja sitten itse ja lähimmäiset. Ja silloin me emme rakasta lähimmäisiämme synnillä, emmekä anna heidänkään rakastaa meitä synnillä. Ja silloin me turvaamme Raamattuun ja Jeesukseen. Kiitos Jeesus, että autat tässä. Aamen. Mä teen tästä sitten vielä, tää ei ole tässä vielä lähellekään. Teen tästä vielä opetuksen. Tääkin varmaan menee YouTubeen, jos en mä tässä ala pahasti harhailemaan. Niin teen opetuksen, johon mä pistän sitten Raamatun kohdat ja liitän senkin vielä YouTubeen. Iisabel pyrkii siis pitämään seurakunnan johdossa. Eikö saatana pyrkii pitämään seurakunnan johdossa Iisabelin hengen. Ja Jeesus tahtoo sinne pyhän hengen. Ja tässä tulee se kohta, kun molemmat käyttää ihmisiä. Niin Jeesus sanoi, että minä en ole tullut tuomaan teille rauhaa, vaan miekan. Ja mikä on tämä miekka? Miekka on Raamatun ilmoitus, Jumalan pyhä sana. Ja Raamatun ilmoitus erottaa meidät valheuskovista ja liittää meidät morsiamme, jos me tottelemme Raamatun ilmoitusta. Kun Jeesus sanoi, että miksi te huudatte Herra, Herra, mutta ette tee niin kuin minä sanon, tai että ei jokainen, joka huutaa Herra, Herra, peri taivasten valtakuntaa, vaan se, joka tekee Jumalan tahdon. Niin Jeesus sanoo siinä sen, että joka kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan, on kyse teoista, tekee niiden mukaan, on verrattava viisaaseen mieheen, joka talonsa kalliolle rakensi. Ja kun virrat tulivat ja sateet pauhasivat, ei se talo sortunut, koska se oli Jumalan tahdon varaan, Raamatun ilmoituksen varaan, kalliolle rakennettu. Ja se, joka kuulee nämä minun sanani, eli Raamatun ilmoituksen ja Jeesuksen opetukset, mutta ei tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, joka talonsa hiekalle rakensi. Ja kun virrat tulivat ja sateet alkoivat, niin sen talon sortuminen oli suuri. Ja silloin me ollaan tuolla suon silmässä. Ja hukutaan sinne, jos ei me tehdä parannusta, koska me emme voi sitä taloa enää hiekalle uudestaan rakentaa. Koska se sortui jo ja virrat jatkuu.
ja sateet jatkuu. Eikä sinne enää kukaan lihassaan pysty sitä rakentamaan. Ei, kyse on Raamatun ilmoituksesta. Iisabelin tehtävä on sammuttaa aito usko. Iisabel siis vastustaa uskontekoja. Ja kun tässä ajassa joku aloittaa uskonteot, jotka perustuu siihen, että on tulossa tuomio. Esimerkiksi varautuminen pula-aikaan. Ja kertoo niistä nöyränä ja rohkeasti, julkisesti. Eli ei välitä siitä, mitä hänestä ajatellaan, vaan ajattelee vain sitä, mitä Jeesus hänestä ajattelee. Jeesus haluaa, että pula-ajasta varoitetaan ja pula-aikaan aletaan varautumaan. Tulee aika, kun ruokaa ei kaupoissa ole. Tätä voi verrata täysin Nooan arkin rakentamiseen. Kukaan ei kuunnellut häntä ja ne tulvat tuli. Mutta Suomessa moni varautuu ja moni on kuullut tämän Jeesuksen puheen ja tekee niitä tekoja, joita heidän sydämen usko heille kertoo, että mä uskon, että pula-aika on tulossa ja minä varaudun. Niin tällainen ihminen, joka aloittaa niistä kertomisen, niin tällaista ihmistä aletaan seurakunnassa pelkäämään. Ja sanotaan, että hei, Jumala pitää huolen myös taivaan linnuista, niin aivan varmasti myös meistä. Tähän samaan ilmoitukseen turvasivat varmasti Nooan aikalaisetkin. Mitä sä sitä arkkia siellä rakennat? Kyllä Jumala meistä huolen pitää. Eivätkä tehneet parannusta pahoista töistään. Ja niin ne tulvat tuli. Eli kun Jeesus sanoo pitävänsä huolen omistaan, Jeesus sanoo myös Raamatussa, että hän ilmoittaa tulevat ajat ja tapahtumat omilleen. Ja jos te niihin uskotte, niin tehkää sen mukaisia tekoja. Nyt kun Jeesus on ilmoittanut, että pula-aika tulee, niin Jeesus on ilmoittanut, että ruoka loppuu. Ja jos te uskotte siihen, että pula-aika on tulossa, niin miksette tee sen mukaisia tekoja? Ja kun tämmöinen ihminen tulee seurakuntaa ja alkaa kertomaan raamatullisia totuuksia ja on ajautunut johdon kanssa riitoihin siitä, että on eri mieltä raamatuilmoituksen kanssa, kun johto opettaa väärin ja sanoo, että uskova saa elää synnissä, niin Iisabel yrittää sammuttaa nämä teot. Yrittää sammuttaa sen ihmisen rohkeuden, joka ei mitään ole. Ja se silloin käyttää siinä johtoa. Johdolla ei ole kovin suuri työ saada tällainen mitätön, vasta uskoon tullut ehkä, ihminen hiljaiseksi. Ja jos ei saa, niin johto voi aina häätää sen pois seurakunnasta. Eli silloin siellä toimii Iisabel. Ja Iisabel käyttää sekä miehiä ja naisia. Ei katso sukupuoleen, eikä varsinkaan hiusten väriin. Mua on puhutellut paljon täällä Sienessä ollessani. Nyt on ollut 3 viikkoa ainakin jo kuivaa ja moni päivä niistä hellettä. Mä oon käynyt täällä metsässä melkein päivittäin, levännyt kyllä viikossa 2 tai 3 päivää ja sit taas käynyt täällä. Ja mä oon huomannut, kuinka tää kuivuus vaikuttaa tähän sienien kuntoon. Sienet alkaa kuivumaan tänne, koska sateita ei tule. Sienet on melkein kaikki madon syömiä. Ja tää on hieno vertaus siitä, että jos seurakunnissa ei aleta varoittamaan synnissä elämisen vaaroista ja Jumalan tahdossa kulkemiseen ei kehoiteta ja kannusteta, niin sateita ei tule. Herätystä ei saavu. Ja koska johtajat seurakunnissa on madon syömiä, eli ne ei pese sisustaan, vaan pelkästään ne haluaa näyttää seurakunnan edessä hurskailta ja hyviltä uskovilta,
niin silloin se opetus on Raamatun vastaista. Se on pelkkää rakkautta ja armoa ja sanotaan, että kaikki kääntyy hyvin. Ei kerrota sitä totuutta. Ja silloin se vaikuttaa myös seurakuntalaisiin ja ne alkaa nahistumaan. Niin kuin nämä sienet nyt tänne. Kun ne ei saa vettä. Ne ei saa raikasta oppia. Ja Madon syömä seurakunnan johto jatkaa vaan porskuttamista ylpeänä. Eikä myönnä, että ne on väärässä. Raamatussa Jeesus sanoo, että te kirjan oppineet ja fariseukset, miksette pese, te jotka pesette vain ulkokuoren, mutta sisältä olette kuin hauta, siellä on luita ja mätää ja mitä kaikkea siinä sanotaankaan. Kuinka te voisitte päästä helvetin tuomiota pakoon? Ei mitenkään, jos ei tehdä parannusta. Eli seurakunnissa on suurimmassa osassa, koska siellä ei puhuta parannuksesta ja Jumalan tahdossa elämisestä, Raamatun sanaan ilmoituksesta, turvaamisesta. Ja siellä on madon syömiä opettajia ja se vaikuttaa väistämättä seurakuntalaisiin. Ja sateita ei tule, eli herätystä, jos ei tämä tilanne tule koskaan muuttumaan. Ja tilanne muuttuu, kun Jeesus vie tämän maan riittävän kovaan ahdistukseen. Nyt täällä metsissä kasvaa ihan pienen pientä kantarellia, jotka on kyllä vaarassa kuivua, jos ei sateita tule. Mutta kun ne sateet tulee, niin ne lähtee räjähdysmäiseen kasvuun. Eli tämä on vertaus siitä, että Jeesus vie tämän maan, niin kuin koko maailman, kovaan ahdistukseen ja seurakunnissa aletaan näivettymään. Mutta samaan aikaan siellä, missä pimeys on suurin, ja saatanan voimat vahvoja, eli siellä on jo se ahdistus, niin samaan aikaan sieltä nousee pienen pieniä uusia uskovia, ja niitä nousee paljon. Mutta nekin näivettyy, jos ei tule kunnollisia sateita, vaan kuivakausi jatkuu. Ja sitähän Jeesus ei anna tapahtua. Vaan ne sateet tulee, ja ne uudet uskovat saa suuren voiman, ja ne alkaa kasvaa. Ja nykypäivä uskoville jää vaihtoehdoksi, joko myöntää kuunnelleensa vääriä opettajia ja vääriä profeettoja, myöntää olleensa ylpeitä ja nöyrtyä ylpeydestään. Ja silloin ne uudistuvat uskossaan ja se kuiva sieni täällä maassa saa elinvoimaa. Kantarellikin on esimerkiksi sellainen sieni, että se saattaa kuivua metsää. Ei nyt täysin kuivaksi, mutta nahistua. Ja kun sateet tulee, niin se jatkaakin taas sitä kasvua. Se uudistuu. Ja nyt täällä on paljon pienen pientä kantarellia, jota ei voi kerätä, koska ne on niin pieniä. Mutta ne sateet on tulossa tähän maahan ja alkaa herätys. Ja silloin Jeesus vie väärät opettajat ja ylpeät ihmiset, joita vastaan hän on seurakunnissa häpeään. Ja jää heidän tehtäväkseen valita, myöntävätkö he silloinkaan, kun jo koko seurakunta tietää, että ne on ollut koko ajan väärässä. Myöntävätkö he silloinkaan vielä, että näinhän se on, vai jatkavatko he edelleen lihassaan? Häpeään. Moni tulee joutumaan seurakunnissa, moni opettaja, koska Jeesus ei ole käyttänyt heitä. He kyllä juoksevat, vaikka Herra ei ole heitä lähettänyt. He tekevät kyllä paljon, vaikka ei tee Herran tekoja. Mulla pyörii tuossa koko ajan joku ajatus, josta mä en saa kiinni, koska se tulee Jeesukselta ja saatana vie sitä. Kiitos Jeesus, että autat. Aamen. Voi olla, että mut loppuu akku tästä puhelimesta. Tää on vanha puhelin ja huono akku ennen kuin tää video on valmis. Nyt mä yritän kertoa teille tästä lapusta, joka mulla on tässä. Eli kun kaikki alkaa tilanteesta,
ylpeys vastaan nöyryys. Niin silloin se alkaa siitä tilanteesta, kun johto on ylpeä ja johdon alaisuudessa, niin sanotusti alaisuudessa, toimiva ihminen on nöyrä Raamatun ja Jeesuksen edessä. Maallisesti katsoen johto on johto ja niitä tulee kuunnella, mutta hengellisesti katsoen johto ei ole johto, vaan me kaikki olemme tasa-arvoisia. Ja silloin meidän johtaja on Kristus. Ja silloin Kristus kertoo Raamatussa tahtonsa. Ja ylpeä johto ei myönnä, että alainen voisi edes olla oikeassa, vaan koska he ovat johtajia, niin Jeesus käyttää heitä. Ja silloin heidän ei tarvitse turvata Raamatun ilmoitukseen. Mutta kun tämä nöyrä, mitätön Herran palvelija ilmoittaa, on vain rehellinen. Sitten tämä ylpeys vastaan nöyryys etenee siihen, että se menee valhe vastaan rehellisyys. Kun tämä nöyrä palvelija on vain rehellinen ja ilmoittaa aina vain totuuden omista teoistaan, omista ajatuksistaan ja antaa ihmisten koetella ne omat ajatukset Raamatulla ja sillä ymmärryksellä, mitä ihmisillä on Raamatun ilmoituksesta. Ja vastaa siihen sillä omalla ymmärryksellään. Ja kun tämä johto huomaa, että toi aina puhuu tosta, ettei syntiä saisi tehdä, mutta kun totuushan on se, että kyllä saa, koska meidän syntien puolesta on jo kuoltu, niin tilanne on silloin valhe vastaan rehellisyys. Ja silloin myös johto alkaa joutua valehtelemaan oman sanomansa puolesta. Ja silloin tulee tilanne valhe vastaan totuus. Kun tällainen nöyrä palvelija joutuu riitoihin vapaaehtoistyöjohtajien kanssa. Ja vapaaehtoistyön johtajat turvaavat valheeseen. Ja kun tällaisesta ilmoitetaan sitten seurakunnan johdolle, että täällä on tällainen riitatilanne, ja tämä riitatilanne perustuu Raamatun ilmoitukseen, niin on, jää johdon seurakunnan johdon tehtäväksi valita, kumman puolella he ovat. Maallisesti katsottuna heidän tulee olla johtajien puolella, koska tämä ihminen, joka riitelee nyt vapaaehtoistyön johdon kanssa, riitelee johtajien kanssa. Mutta hengellisesti katsottuna seurakunnan johdon tulisi olla Raamatun ilmoituksen puolella ja kuunnella, mistä tämä riita oikein johtuu. Minkälainen tämä sanoma on tässä riidassa? Ja silloin seurakunnan johto, madonsyömä johto, puolustaa hyvin usein vapaaehtoistyön johtoa tätä mitätöntä seurakuntalaista vastaan. Ja on tullut Raamatun ilmoitus, eli Jumalan sana miekkana tähän seurakuntaan. Ja se erottaa tämän nöyrän palvelijan luopuvasta seurakunnasta. Ja silloin se tilanne on valhe vastaan Raamatun ilmoitus. Jumala asettaa tämän palvelijansa erilleen tästä seurakunnasta, koska siellä ei kuunnella Jumalan sanaa. Ei tahdota elää Jumalan ilmoituksen mukaan hänen tahdossaan. Ja nyt tämä sota, jota meillä on henkivaltoja vastaan, ei ihmistä, on siirtynyt yhden askeleen eteenpäin ja on tullut tilanne synti vastaan pyhitys. Eli saatana vastaan Jeesus. Ja kiitos Jeesus, että autat. Meillä ei ole siis sota ihmistä vastaan, vaan henkivaltoja vastaan. Ja silloin se sota käydään Jumalan sanalla. Ja ihmiset itse päättää, kumpaan he turvaavat. Omiin järkeilyihinsä, maallisiin oppeihin vai Jumalan sanaan. Suo siellä, vetelä täällä, odottaa niitä, jotka omassa lihassaan, omissa opeissaan kävelevät. Ja Kristus kallio odottaa heitä, jotka Jumalan sanaan turvaavat. Toi ei petä. Mutta toi on
petollinen. Ja se pettää. Kukaan ei voi taistella muuttumatonta Jumalan tahtoa ja Raamatun ilmoitusta kohtaan. Tuollahan tarpovat. Sieltä ei pääse koskaan pois. Toi suo jatkuu ikuisesti. Ja lopulta siellä odottaa suon silmä, johon ihminen uppoo. Mutta tämä kestää. Kristuskallio kestää, koska se on rakennettu Jumalan sanasta. Ja siihen turvaava ihminen pysyy Jumalan tahdossa, Jumalan suojeluksessa. Mutta siitä poistuva ihminen uppoo suohon ja kävelee siellä ikuisesti. Minä uskon siis pulaajan tulevan ja varaudun siihen. Ja mun kotiseurakunnassani tätä ei otettu vastaan. Tästä tehtiin tästä lastensuojeluilmoituksia, pakotettiin. Tai sanottiin, että tämä työ pitää lopettaa. Mitään pula-aikaa ei koskaan tule. Mä uskon myös Venäjän tuleva. Mutta ensin nähtävästi tulee pula-aika. Mä oon täällä siis sienessä ja kerään ravintoilla, kuivatan niitä ja kerään pula-aikaa varten sieniä, jotka mä siis nyt kuivatan ja pistän varastoon. Ja tällainen ilmoitus pelotti mun kotiseurakuntalaisia, entistä kotiseurakuntaa. Ja ne sanoi, että ei kyllä Jumala pitää meistä huolen. Ja ne myös sanoi, että kyllä, Jumala on jo kuollut meidän syntien tähden. Ne siis sanoi, että me saadaan tehdä se lankeilla koko ajan. Ei Jeesus kato sitä pahalla, koska me ollaan ihmisiä. Kun sä tänään tako lähdet tästä seurakunnan ovesta, niin sä olet jo uskovainen ja Jeesus on kuollut sun syntien tähden. Näin ne antoi. Antaa ihmisille luvan mennä kapakkaan tai jatkaa sitä, kun aviopari elää riidoissa, niin jatkaa sitä, että toinen käy vaikka huorissa tai naapurin naisen tai miehen luona. Tähän he antavat luvan. He antavat luvan omille väärille opetuksille. Raamatun vastaisille opetuksille, jotka on tätä, rakkautta ja armoa. Kaikki on sallittu, armo on loputon. Eikä meidän tarvitse tehdä mitään. Mutta Jeesus sanoo Raamatussa ihan muuta. Usko on tekoja. Ja lopulta meidän perhe joutui lähtemään seurakunnasta. Mutta ne ei saaneet mua lopettamaan tätä varautumista. Vaan mä jatkan. Tämän vuoden marraskuussa alkaa 6. vuosi, kun mä varaudun. Ja mä väitän, että pula-aika näkyy nyt. Mä väitän, että pula-aika tulee ihan kohta. Ja koko maailma joutuu suureen ahdistukseen, kun korona tekee tuhoja. Ja sen jälkeen tulee Suomeen Venäjä. Tukholman profetian löydätte YouTubesta. Se A-puoli on se tärkein. Unohtakaa koko B-puoli. Siinä tämä ilmoitetaan hyvin. Ja on paljon muitakin profetioita. Käykää tutustumassa siihen. Seurakunnissa siis nahistutaan, koska siellä opettaa madon syömät opettajat. Pelkkää rakkautta ja armoa. Eikä lainkaan varoiteta siitä, että synnissä ei saa uskovainen elää, vaan synnistä pitää tehdä parannus. Ja uskovainen, kun kävelee tällä polulla, joka on tänne korpeen Jeesus rakentanut, tämä polku on Jeesuksen jalanjäljistä tehty. Niin uskova ei saa mennä tonne, vaan pitää aina palata takaisin, jos tonne erehdyksessä menee. Tämä kaikki edustaa siis syntiä tämän polun vieressä. Se on kapea tie ja ahdas portti, kun me tästä kävellään. Ja täällä olisi niin helppoa, mutta siellä on suo. Noi valinnat on helppo tehdä, mutta tätä ei ole. Vaan jos tänne astutaan,
niin se pitää myöntää ja pyytää Jeesukselta apua. Ja sanoa, että Jeesus, mä oon langennut. Auta mua pääsemään täältä pois. Mä en tahdo elää sinun tahtosi vastaisessa töissä. Mä pyydän anteeksi tätä. Ja aina se ei vaadi sen kummempaa. Mutta useimmiten se vaatii tekoja. Ja silloin me pyydetään siihen rohkeutta. Esimerkiksi ajatuksissa tapahtunut synti, jossa saatana pyrkii saamaan meitä tältä polulta pois.